Oikein hyvää morjesta taas teille kaikille ja tervetuloa taas katsomaan minun Rouge Memoirs Vol 2. Ennen kuin päästään asiaan, niin muista tosiaan taas tilata mun kanava ja kommentoida, jos on jotain kommentoitavaa ja näin poispäin. Mutta nyt asiaan. Jos sulta on jäänyt väliin Vol 1 tästä minun muisteloistani, niin käy toki katsomassa sekin ennakkoon, niin pysyt kärryillä. Matkaamme siis takaisin vuoteen 2011. Siellä se siintää kaukaisuudessa. Elikkä siis tasan 10 vuoden päähän. Viime jaksossa kerroinkin teille, että olin päättänyt perustaa ystäväni Albinen kanssa duon nimeltä Holy Curves. No, siitä jatkettiinkin matkaa sitten eteenpäin. Ja heti tammikuussa 2011 mulle tulikin mahdollisuus lähteä Roomaan esiintymään. Ja en ollut koskaan aiemmin käynyt Italiassa, joten tämä oli aika huikeeta. Toinen ulkomaan keikka ever. Ja siellä oli sellainen paikka kuin Mikka Club, mikä oli huikea. Ja Albine oli siellä muistaakseni jo käynyt ennen minua veivaamassa. Ja sinne lähdettiin ja se oli sinänsä harvinaislaatuinen keikka, että keikkapaikka osti lentoliput, koska useimmiten perusulkomaan keikoissa, jos mietitään festareita ja näin, niin yleensähän esiintyjä hoitaa kaiken itse. Mikä on tietenkin vähän, miten se nyt sanoisi? I do not approve. Katsoin sitten sitä lentolippuani ja totesin, että pääsen ensimmäistä kertaa Roomaan ikinä ja olen siellä alle 24 tuntia. Että hirveästi tulee varmaan nähtyä. Ja sinne sitten lähdin. Lensin kohti Roomaa tietämättä yhtään mihinkä olen päätymässä. Tai no, mitä minulle oli kerrottu paikasta, että on huikea ja hirveän hyvää ruokaa ja näin poispäin. Ja oli aivan mahtava keikka. Tykkäsin hirveästi. Se oli oikein ihana kokemus ja halusin välttämättä tulla uudestaan. Ja muistan siellä vähän meni pikkutunneille ehkä mä näin Kolosseumin taksista ja sitten näin jonkun vanhan pytinkin siellä matkalla takaisin hotellille yöllä pienessä skumppapäissä. Et siinä oli mun ensimmäinen kokemus Roomasta, mutta yleisö oli huikea ja keikkapaikka oli ihana ja ihmiset oli ihania ja ruoka oli hyvää, mikä nyt ei varmaan tule kauheana yllätyksenä, kun Italiasta puhutaan, koska hiilarit on mun ystäviä. Tuolloin alkuvuodesta tuli myös tehtyä ensimmäistä kertaa yhteistyötä teatterin kanssa, kun oltiin esiintymässä Tampereen Työväen Teatterin Kabareen musikaalin yhteydessä. Siellä olikohan väliajalla vai taisi olla ennen, itse asiassa Etkot muistaakseni ehkä, missä oltiin esiintymässä. Ja sekin oli sitten ensimmäinen kosketus TTTn kanssa yhteistyöhön. Voipi olla, että sitä oli myöhemmin luvassa lisää. Koska tämä yksi Italian reissuhan ei tietenkään riittänyt minulle, koska rakastuin palavasti siinä alle 24 tunnin aikana, niin me lähdettiin Albinen kanssa käymään Milanossa. Siellä oli sellainen tapahtuma Milan Burlesque Awards, mihin mentiin esiintymään, molemmat tosin sooloilla. Ja tämä oli näitä sarjassamme festarit, mistä maksat kaiken itse ja en muista saiko siitä tyyliin edes liksaa, kai sitten jonkun hurjan maksimissaan 100 euroa ehkä sai, mutta tosiaan lennot piti maksaa itse, majoitukset maksaa itse ja näin poispäin. Ja mä itse asiassa menin siihen tapahtumaan ja mä en edes tiennyt, että se on kilpailu. Mä en oikein rakasta kilpailemista burleskissa, koska mä en oikein ymmärrä, että mikä siinä on pointtina ja miten voidaan edes määrittää, kuka sitten on toista parempi, koska esitykset on niin erilaisia. Jotkut on tosi klassisia ja niin sanotusti hiottuja, mutta sitten voi olla joku tosi koominen numero, niin en mä ymmärrä, miten ne voi laittaa edes samalle viivalle ja niillä voi kilpailla. Mutta te ikinä arvaa, kuka täällä taas on. Allu! Hän on täällä taas. Menee sinne minun esiintymisvaatevarastoon juurikin nyt. Tiedonaa sitten. En tiennyt siis meneväni kilpailuun osaksi. No yllättäen en voittanut, eipä sillä minulle mitään merkitystä olekaan, mutta joo, ihan oli kiva kokemus sinänsä. Pääasiassa mun ja Albinen reissut varsinkin Italiaan koostui lähinnä siitä, että
aamulla kun herättiin, niin mietittiin, että mitä me syötäisiin. Sitten kun me oltiin aamupalalla, niin me mietittiin, että mitä me syötäisiin seuraavaksi. Sitten kun me oltiin seuraavaksi syömässä, niin me mietittiin, että mitä me syödään lounaaksi ja näin poispäin. Eli ruoka on meidän molempien hyvä ystävä. Kevään ehkä jännittävin asia oli se, että hain uudestaan Burlesque Hall of Fameen, eli Behoffiin esiintymään. Ja mulla ei siis ollut mitään hinkua päästä niin sanotusti kilpailemaan, mutta mä halusin päästä soolona sinne esiintyyn. Ja hainkin sitten mun Saksikäsi Edward-numerolla. Ja sitten koitti se ihana hetki, en muista tarkalleen, olisikohan se ollut helmikuuta tai jotain tämmöistä, kun tuli sitten kirje Kyyhkysen minulle pikkusiivillään lennätti, ei ihan sähköpostia tuli, että tervetuloa osaksi Burlesque Hall of Fame-tapahtumaa. Ja pääsin esiintymään torstain iltamaan, mikä oli tämä Movers, Shakers and Innovators tai joku vastaava. Eli sellaisia numeroita, mitä pitää nähdä, vaikkei ne siellä kisassa ollutkaan. Ja kuten sanoin, ei mua kiinnostanut mikään tittelit, niin kuin ei nykyäänkään kiinnosta. Jännäähän siinä on, että Behoffin esitykset pitää olla ainakin silloin, muistaakseni nyttenkin on, tää olla maksimissaan 4 minuuttia. Mulla nyt ei ollut kauhean vaikeaa, olikohan mun Saksikäsi on maksimissaan 5 minuuttia, en nyt muista ulkoa. Mutta että piti siis muokata se numero sellaiseksi. No siinähän on helppo, mulla on siinä alussa aika pitkä aika, ihan vaan hahuilua. Eli sieltä oli helppo leikata, mutta se on sinänsä jännää, että koska sinne saattaa hakea myös numerot, jotka on paljon paljon pitempiä, niin miten sä niin kuin valmiin teoksen ikään kuin sit pilkot lyhyemmäksi, niin se saattaa jossain tapauksessa olla aika vaikeatakin. Mutta sinne siis matkattiin ja tällä kertaa mentiin ensimmäiseksi taas Vegasiin. Ja nyt oli niinku vähän erilainen meininki, koska siellä oli käynyt jo kerran. Niin jotenkin oli niinku ehkä helpompi olla siellä ja jutella ihmisten kanssa ja näin. Itse esiinnyin tosiaan siinä torstai-iltana, eli sain sen ikään kuin pois alta saman tien. Ja sitten perjantaina on aina legendojen ilta ja lauantaina sitten tämä kisa ja sunnuntaina sitten vielä semmoista allaspileet. Muahan ei tunnista mun Saksikäsi Edward Luukissa varmastikaan, että minkä näköinen tyyppi siellä sitten on niin kuin toisella puolella, maikin takana. Ei, tämän näköinen tyyppi. Niin mä olin päättänyt tehdä itselleni sitten ilta-asuksella sen niin kuin sille torstai-illalle mustan pitsisen läpinäkyvän mekon. Ja sitten mulla oli semmonen iso rintakoru, missä oli Saksikäsi Edwardin kuva ja siinä luki, että you might also know me as Edward Scissorhands. Ja se oli hauska, koska ihmiset pysähtyi kyllä niin kuin katsomaan, että mitä siinä lukee. Ja sitten kun he tajusivat, että oi sä olet se Saksikäsi Edward, ei vitsi. Niin oli kyllä kiva saada palautetta siellä ihmisiltä, joita ei todellakaan myöskään tunne. Yksi sanoo hei. Moikka YouTube. Mä olen Elvira. No Vegasista sitten me oltiin sovittu. Meitä oli siis minä, mun mieheni ja Albin reissattiin yhdessä. Päätettiin, että nyt kun kerta mennään Jenkkeihin toisen kerran, niin nyt on pakko päästä New Yorkiin. Ja sinne sitten lennettiin ja se oli kyllä paljon enemmän mun paikka kuin esim. Vegasi. Tai edes Losikaa. Losikaa ei ehkä ole niin mun paikka. Mä en hirveästi välitä siitä, että on pakko ajaa koko ajan joka paikkaan, kun mä oon jossain reissussa. Eli New York toimi tosi kivasti, koska siellä oli sen verran hyvä se julkinen liikenne ja sitten me kyllä käveltiinkin aika paljon. Ja koska me ollaan aina semmoisia budjettimatkaajia, niin meillähän oli siis yhteinen hotellihuone meillä 3 Chinatownista. Se oli kyllä, me oltiin viikko siellä New Yorkissa, niin se oli kyllä mun budjettiin ihan järkyttävän kallis, eikä siihen siis, se oli huone, ei kuulunut aamupaloja eikä mitään. Ja se oli kyllä jännä kulttuurishokki, kun ajettiin lentokentältä taksilla sinne keskelle Chinatownia. Ja sitten että wow, että mä oon niinku oikeasti täällä. Ja jotenkin ehkä tykkäsinkin enemmän olla siellä kuin jossain Times Squarella. Ja New Yorkissa ehkä niin kuin mulle pukuompelijana huikea asia oli se, että siellä oleva Garment District, joka toki oli siis Losissakin ihan älytön. Losissa oli siis yksi katu, mikä oli pelkästään täynnä esiintymisasumateriaaleja. Kitten DeVille meidät sinne vei ja
mä olisin ostanut kaiken sieltä. Et kyllä vähän tuli ikävä sitten, kun tulit Suomeen ja yrität tehdä jotain upeaa ja hienoa ja ei täällä ole mitään. Että kaikki pitää aina tilata ja siellä sä pääst oikeasti hypisteleen. Ja New Yorkissa oli sama homma, eli siellä oli kaikkea mahtavia liikkeitä, missä sä menet sisään ja siellä on vaan riveittäin kaikkea strassinauha-applikaatiojuttuja, mitä voit ostaa ja höyhenseinät ja siis kaikkea mahdollista. Ja sitten siellä oot vaan semmosessa, että mitä ostan, koska ei ollut mitään selkeää suunnitelmaa, eli sinne kannattaa mennä sitten selkeiden suunnitelmien kanssa. New Yorkissa pääsin myös esiintymään 2 kertaa. Olin itselleni buukannut keikan. Ja Albine oli kans toisella keikkapaikalla. Ja tää on mahtavaa aina. Totta kai se näyttää hienolta, että mä oon ollut New Yorkissakin esiintymässä. Mutta mun on pakko kertoa, että ensimmäinen näistä keikoista mä vedin tämän kyseisen Saksikäsi Edwardin uudestaan samalla reissulla. Niin siellä oli muun muassa Tiger meidän kanssa esiintymässä, joka on tosi iso nimilegenda jo ja näin. Ja mun mielestä me saatiin liksat tippeinä, eli siis esitysten välissä, ja se jaettiin sitten ne tipit niin kuin kaikkien kesken. Niin se keikka oliko se $6? Taisi olla. Ja siis minä ja Tiger saatiin sama liksa. Ja jotenkin huvitti. Tiger vaan totesi, että well, at least we'll get a coffee. Mä oon sellainen, että joo, en mä näin paljon halua näytellä mun pyllyä yleisölle, että mä saan sit $6. Mutta se oli ihan hauska kokemus kanssa. Ja niin kuin oli hauska tavata ihmisiä ja näin. Ja sitten oli toinen keikka Calamity Changin tapahtumassa. Mutta siellä oli vähän, sieltä sai ihan hyvänkin liksan jopa. Mikä oli mukavaa. Allu. Tässä toinen hahmo, joka täällä aiheuttaa tätä pahennusta. Et viittis tulla kaataa sitä mun telinettä. No sieltä kun päästiin takaisin kotiin Suomeen, niin samana vuonna mä olin sitten päättänyt ottaa oman työhuoneen, missä mä tekisin ompelujuttuja ja näin. Ja löysinkin sellaisen kivan 24 tilan. Ja siellä sitten tein esiintymisasuja itselleni ja muille. Ja ekaa kertaa tein itselleni vähän niin kuin ammattimaisemman nettikaupan ja rupesin tekemään ihan mallistoja. Samaan aikaan, nyt kun mulla oli oma työhuone, niin mä päätin ruveta pitämään ekoja workshoppeja. Ja mä muistan, kun se oli jotenkin tosi kuumottavaa ajatella, että miksi kukaan haluaisi tulla mun oppiin. Mä edelleenkin mietin sitä välillä, mutta ilmeisesti ihmiset haluaa. Mä aloitin mun workshop-urani Vintage Look workshopilla. Eli opetin ihmisiä, miten laittaa hiuksia ja meikata. Mä en ole siis todellakaan mikään ammattilainen missään tämmöisessä, enkä koskaan niin väittänytkään, ja on esimerkiksi ihmisiä, jotka osaa paremmin meikata kuin minä. Mutta Vintage Looks for Dummies tapa, niin ajattelin kokeilla, ja se kyllä heti lähti sitten ihmisten mielenkiintoon, että joo, haluan oppia tekemään juttuja. Eli se on niin kuin ensimmäinen workshop ollut, mitä mä oon ikinä opettanut. Eli ei varsinaisesti suoraan burleskiin liittyvää, vaan enemmän niin kuin siihen ulkoisen hapitukseen. Oli aika ruveta pitämään ensimmäisiä polttaritunteja burleskin tiimoilta. Mä en muuten varmaan ois edes lähtenyt siihen, mutta rupesi tulemaan kyselyitä sen verran. Sitten mä olin että miten? Ja aluksi olin toki sillä että no mitäs minä nyt osaisin opettaa. Ja sitten vaan totesin, että no kokeillaan, että ehkä tämä tästä. Ja polttaripäivien opettaminenhan on tosi eri asia kuin jonkun viikkotuntien opettaminen tai coachaaminen tai mikään tämmöinen, niin kun, koska se on semmoinen yksi hauska tunti, ihmiset tulee kokeileen. Ja se ei ole ihan niin vakavaa. Ei sillä, että burleskitunnit nyt muutenkaan vakavia, mutta kuitenkin tietyllä lailla on aloittanut opettamisen silloin vuonna 2011. Ja edelleen sillä tiellä ollaan hyvin vahvastikin nykyään. Tuolla samana vuonna mä olin ekaa kertaa Albinen kanssa esiintymässä myös Turkkusex-tapahtumassa. Monet saattaisi olla sellainen, että hyi, miksi te menette johonkin strippareiden kanssa esiintyä? No koska me ollaan strippareita. Jos burleski esiintyjä riisuu lavalla vaatteita musiikin tahtiin, niin se on mun mielestä kyllä strippausta. Tää oli Albinelle jo ennestään tuttu tapahtuma. Mä olin ihan silleen, mikä? Se oli kyllä todella hauska kokemus.
mua ei ehkä itseään henkilökohtaisesti kiinnosta hirveästi olla siellä yleisön puolella, mutta päkkärillä oli ihan huikeeta. Siellä oli ihan huikea meno. Ja ihmiset oli tosi hauskoja ja ihan mahtavaa. Se taisi olla tämä ensimmäinen kerta, kun me oltiin Turkkuseksissä veivaamassa. Kun siellä oli, mä en edes valitettavasti muista hänen nimeään. Ehkä kirjoitan sen johonkin tähän ylös. Henkilö, jolla on ilmeisesti maailman suurimmat rinnat ollut ainakin jossain vaiheessa. Ne rinnat oli sellaiset hyvin kumeat. Te ihmettelette sanaa kumea. No, hyvin pinkeät. Ja mä pääsin hyvin läheiseen kosketukseen näiden rintojen kanssa, koska muistan istuneeni jatkoilla sohvan reunalla, siis käsinojalla. Ja jotain siinä juttelin jollekin ja käänsin pään. Ja samalla tämä henkilö kääntyi niin, että hän löi mua täysiä naamaan sillä rinnalla. Ja se tuntui siltä, kuin olisi koripallo lyöty mun naamaan. Tipahdin siitä sohvalta ja näin poispäin. Niin on jäänyt ikuisesti kyllä mieleen se, että olen saanut naamaani maailman isoimmasta tissistä. Tai sen aikaisesta rinnasta. Mutta että eeppistä settiä oli se viikonloppuun. 2011 oli myös vuosi, jolloin mä oon tehnyt kaiken ensimmäistä kertaa vuonna 2011 näköjään. Ensimmäinen tuotanto. Ja monet ajattelee, että mun ensimmäinen tuotanto on ollut Teidän peli Tease, mutta todellisuudessa Horror and Tease Show on mun ensimmäinen tuotanto koskaan. Ja sehän on siis tänä vuonna, täyttää tosiaan 10 vuotta. En tiedä, saadaanko pitää iltamaa. Toivottavasti. Mutta siis Halloween-tapahtuma. No minkä takia mä halusin järjestää ensimmäisenä tapahtumana niin Halloween-tapahtuman? No ehkä sen takia, koska mä rakastan Halloweenia. Ja mä en pienenä, se ei ollut silloin kun mä oon ollut pieni, niin Halloween ei missään nimessä ole ollut mikään juttu. Ja mä olin aina kattonut kaikkia jenkkileffoja. Varmaan ensimmäisenä Hokkus Pokkus tulee mieleen ja olin sillain, että mä haluun kans tommosen tapahtuman, että on kaikki tommosia monstereita ja saa pukeutua ja kauhua ja pakko saada. Ajattelin sitten, että kun ei ollut kauheasti ollut mitään Halloween-tapahtumia vielä, että mä haluan järkätä semmoisen ison tapahtuman. Ja sehän ei kaikki mennyt ihan niin kuin Strömsössä. Kaikki buukkaushommat ja muut meni ihan hyvin, mutta 2 viikkoa ennen sitä tapahtumaa, niin mä sain tietää siis kavereiden kautta, että kyseinen keikkapaikka on mennyt nurin. Mulle ei ollut ilmoitettu suoraan mitään. Ja oli jo lennot ostettu. Mulla oli tulossa Natsumi Scarlett sinne esiintymään, jonka olin vuotta aiemmin tavannut Lontoossa. Moi! Tosiaan sitten pitikin keksiä 2 viikon aikana äkkiä, että no missä mä nämä bileet pidän. Ja äkkiä joku uusi venue. Ja ainoa paikka, minkä mä sain semmoisella aikataululla, oli iskelmäbaari. Ei nyt ehkä se, missä mä niin kuin ajattelin järjestää ensimmäisen tapahtumani, mutta loppujen lopuksi toimi ihan hyvin ja järjestää tämä baarinomistaja oli tosi kiva ja näin poispäin. Eli sen sai sitten järjestymään. Ja se oli ihan huikea ilta ja eihän niinku, se oli menoa sit siitä eteenpäin. Oli pakko saada joka Halloween järjestettyä jonkun näköinen. Tai Halloweenin aikaan. Ei se tarvinnut olla oikeana Halloween-päivänä, mutta lokakuussa yleensä oli ajatuksena se. No, vuoden 2011 lopulla mä lähdin 3. kerran Italiaan. Koska miksikäs ei. Ja tällä kertaa menin uudestaan esiintyä Roomaan. Ja tällä kertaa mä olin ihan itse buukannut reissun sinne. Ja sit vaan kysynyt, että pääsisikö esiintymään. Ja pääsin esiintymään ja oli hienoa. Ja mä lähdin tähän reissuun siis mun äidin kanssa, joka on ollut aina semmonen Italia-fani. Ja päätettiin pitää tämmönen akkain reissu Roomaan. Ja oli kyllähän huikeeta. Ja mä muistan, kun oli se itse keikkailta, mä esiinnyin siellä Saksikäsi Edwardilla ja toisella numerolla. Ja he tiesivät toki, että mun äiti on tulossa sinne. Ja mä sitten sanoin, että no niin, että mun äiti tulee ja että jos hän voisi saada jonkun istumapaikan, siinä oli lavan läheisyydessä muutama paikka, niin siellä oli kunnolla penkki, missä luki, että Mama Rouge. Ja kun hän tuli paikalle sitten sinne, koska mä olin totta kai mennyt läpäreihin ja näin poispäin, niin hän tuli sinne, että hei, että hän on ton äiti, niin sieltä oli, että Mama Rouge, yes. Ja tuotiin viiniä ja mitä lie. Eli äitillä oli kaikki hirveän hyvin. Ja mä muistan aina, kun mä olin
mut oli buukattu sille keikalle ja sitten sanottiin, että he haluaa tuon Saksikäsi Edwardin ja sitten tämän jonkun toisen numeron, mitä en enää muista edes mikä se oli. Ja se oli semmoinen niinku käsikirjoitettu ilta. Eli siinä oli niinku tosi tarkka tarina ja jatkumo. Ja mun oli tarkoitus olla yhden laulajan jälkeen. Ja tää laulaja, siinä oli joku dramaattinen Show Must Go On -biisi ja joku juttu. Ja sitten mä tulin sieltä niinku Saksikäsi Edward. Mä en muista mikä tää logiikka tässä oli. Mutta mun piti tulla lavalle just tiettynä hetkenä. No, mä olin silloin, kun mut oli buukattu, niin sanonut, että okei, että normiluukista saksikäteen vaihtaminen vie aika kauan, että kun pitää meikit ja kaikki vaihtaa, että niin pitää olla semmoinen 45 minsaa ainakin siinä välissä. Juu, onnistuu. No sit kun me ollaan läpäreissä, niin siinähän oli siis maksimissaan vartti välissä. Ja mä olin läpäreissä, että anteeksi mitä, että eikö tässä nyt ole niin kuin enempää? Että joo, ei ole. Että, ja sun pitää tulla silloin, kun se laulaja vetää ne viimeiset nuotit, niin sä tulet lavalle. Mä muistan sen aina, että kun mä olin sen ekan numeron vetänyt, niin mä juoksin sinne päkkärille ja kiroilin, kun suomalainen kiroilee. Ja siellä oli onneksi ihmiset yritti auttaa mua, mutta kun eihän he tiedä, miten se asu puetaan ja näin. Ja mä yritän lätkiä siinä meikkiä naamaa samalla. Ja se on totta kai tekonahkaa ja kaikkea muuta mukavaa se asu. Niin hyvin hiostava muun muassa. Eli ei ollut kauhean helppo laittaa päälle. Ja mä muistan sen, kun viimeisiä siinä joku kirjastaa mulle korsettia ja toinen laittaa kenkää jalkaan ja mä yritän vielä tehdä maskia. Ja se Show Must Go On -biisin loppu, ne viimeiset venytetyt asiat tulee sieltä ja mä oon että mä en kerkee tonne lavalle, mä en kerkee. Ja sit saadaan kenkä ylös, niin biisi loppuu näin ja mä juoksen sinne täysiä. Ehdin. Teille, jotka ette tiedä, niin glitterihän on burleskin hirveän tärkeä osa. Mutta sitä kutsutaan myös burleskin herpekseksi, koska sehän tarttuu joka paikka. Kerran kun oot glitterin kanssa tekemisissä, niin et eroon siitä pääse. Ja myöskin, että glitteri on tosi vaarallista, jos sitä on lavalla, koska se on hirveän liukasta. No, totta kai oletin, että siellä on Stage Kitten hoitanut asiansa kunnolla. Ja se on putsattu se lattia. Ei ollut. Ja mä tulin sinne sitten saksikäsiasussani, eli mulla on siis saksia ja teräviä asioita täynnä olevat hanskat. Ja sitten mä liukastuin siihen glitteriin. Siinä olisi voinut käydä aika huonosti, koska mä olisin voinut tökätä sitten itteen naamaan ja näin. No, mutta selvisin siitä. Vähän taisi revetä asu ja sieltä lattialta vähän vaikea kingätä ylös se asu päällä. Mutta selvisin, mutta oli taas niinku semmoinen katastrofi koko juttu. Mutta muuten hirveän kiva reissu oli ja iltakin oli siis oikein kiva noin muuten. Ja sai näyttää äitille vähän Roomaa. Vuoden 2011 lopussa järjestettiin myös ensimmäinen Suomi Burleski-gaala, joka oli kyllä, josta tuli sellainen legenda jo syntyessään. Eli Suomi Burleski-gaala oli tapahtuma Helsingissä, Helsingin Burleskojen järjestämänä, missä esiintyjät tuli esiintyyn ja se oli varainkeruujuhla niin kuin Helsingin Burleski-festivaaleja varten. Ja joka kerta sinne meni ilolla esiintyyn ja se oli jotenkin aina totta kai festareiden lisäksi semmoinen oman perheen kohtaamispaikka. Ja jotenkin se tunnelma siellä gaalassa oli aina ihan huikea ja näin. Nykyään se on jäänyt tauolle. Voi olla, että se joskus palaa. Se on kyllä yksi tapahtuma, mitä kovasti on kaivannut tässä viime vuosien aikana. Kiitos taas, kun olit täällä seuraamassa mun lärpätystäni tästä urastani burleski-esiintyjänä. Nähdään taas! Moi moi!